Tervetuloa mukaan seuraamaan Tuima TVn haastatteluja. Tänään meillä on vieraana jo syksylläkin ohjelmassa nähty toimittaja ja käsikirjoittaja Jari Hanska. Tervetuloa. Kiitoksia. Viime kesänä kuvasit lyhyt dokumenttisarjan Porttikelta Port Poriin yhdessä Susanna Kuparisen kanssa. Ohjelma herätti keskustelua niin teidän toimittajien työskentelytavoista kuin myös päättäjien toimista. Kuinka kärkäs toimittaja saa työssään olla? No mun mielestä se kuuluu kyllä ihan toimittajan sen tärkeimpään tehtävää, eli yleisön palvelemiseen. Ja sehän on oikeastaan, että mitä varten toimittajat on olemassa. Niin mun mielestä tilanteen mukaan niin pitää toimia niin kärkkäästi kuin tarve vaatii. En, mä en osaa oikein mitään ykselitteistä niin kaavaa siihen kyllä sanoa. Mikä sarjan tarkoitus oli? No, sarjan tarkoitus oli kyllä näyttää, että minkälainen, minkälainen konsensus Suomessa vallitsee. Ja toi Suomi Areena on mun mielestä erittäin hyvä formaatti ja siinä mielessä, että sinne ö, koko Suomen eliitti oikeastaan kokoontuu viikoksi paikalle. Mutta sitten samalla paljastaa sen nurjen puolen siitä. Ja sen kautta mun mielestä pystyy näyttämään myös sitä, että miten etääntyneitä toisaalta monet eliitin jäsenet ovat tästä yhteiskunnasta. Ja sitten toisaalta tätä meidän omaa ammattikuntaa koskevaa kritiikkiä pystyy myös harjoittamaan, koska siellä aika likeiset likeistä su, suht... Niin kun, liian vähän kriittiset tota, toimintamekanismit paljastuu siellä. Puhekouluttaja Antti Mustakallia väitti blogissaan, että sarja ei ole ollenkaan journalismia, vaan taideakti. Miten kommentoit tätä? Joo, mun mielestä Antti Mustakallion näkemys on suht, eikä ihan suht, vaan erittäin kapea mun mielestä journalismista. Ää, viestinnän professori Esa Väliverronen kirjoitti tämän jälkeen oman blogikirjoituksensa, jossa totesi nimenomaan, että tämähän on hyvin erityyppistä journalismia, mitä on totuttu näkemään. Ei tällaista samanlaista kuvaa esimerkiksi nämä uutiskuvissa, mutta se ei tarkoita sitä, että etteikö se niin lopputuote olisi journalistinen teos. Toki se voi olla myös niin taiteellisia ansioita, mutta mun mielestä ne ei ole toisiaan poissulkevia asioita. Ja se yksi näkökulma, mikä siinä on, että voiko olla kärjekäs, voiko olla vahvat näkökulmat ja samaan aikaan edustaa journalismia. Niin totta viekö tähän maahan nyt mahtuu myös sellaista journalismia. Että mun mielestä on huolestuttavaa ehkä niin kuin sellainen liiallinen pyrkimys objektiivisuuteen, jolloin ne jää myös huomamatta sitten mahdollisesti omia tämmöisiä sidoksia ja niin kuin esimerkiksi oma sosioekonominen asema ja näin poispäin. Mutta menittekö sun mielestä liian pitkälle tässä sarjassa? No jos pahin mitä siellä Porissa tapahtui, ja ehkä niin kuin eniten negatiivista palautetta aiheutti se, että ää, menin sinne kuvaajan kanssa sinne ravintola-raatihuoneen äh, kellariin, jossa Erkki Liikanen piti businesspalaveria, niin menin sinne kysymään kysymyksiä, olin siinä, häiritsin Erkki Liikasen lounasta, joka ei ollut vielä ehtinyt tosin alkaa, niin noin minuutin verran, niin mä nyt en ihan hirveän vakavana asiana, sitä kuitenkaan pitäisi. Koska jos ajatellaan... Mutta tekisitkö jotain toisin? Uh, nyt, tekisit? En, siltä en, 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 mä en kyllä tuon porin osalta mä en muuta toisin. Uh, pitää muistaa, että minkälaista valtaa nämä henkilöt käyttää. Erkki Liikasen tai Reijo Karisin tai muiden talouspäättäjän valta on varsin suuri. He itse asiassa istuu omilla päätöksillään meidän kaikkien suomalaisten ruokapöydässä. Niin se, että kerran käy häiritsemässä sitten tota, tällaista hetkeä, niin, joka oli kuitenkin bisnesluonnos. Toki jos kyseessä olisi ollut henkilökohtainen romanttinen kynttilöinen hänen vaimonsa kanssa, niin emme sellaiseen tilanteeseen menisi sitten häiritsemään. Mm. Että se on just niin kuin, toki joudunnistu ohjeet myös sellaisen salliin, mutta, mutta, mutta itse ehdotti, että puolen tunnin kuluttua sopii ravintola ulkopuolella haastattelu, että miksi te ette suostunut siihen? Itse asiassa me venattiin sitten siinä puolen tunnin päästä siinä ulkopuolella, mutta emme silloinkaan sitä saatu. Sitten mentiin vielä seuraavaan paikkaan. Pitäisikö sun mielestä päättäjän vastata toimittajan kysymyksiin jopa kesken lounashetken? No, sitä me lähdettiin kokeilemaan. Mun mielestä se tuotti kiinnostavaa, kiinnostavaa materiaalia se hetki, kun me mennään siihen pöydään. Mehän ei voi tietää, mitä siinä tapahtuu. Ja niin kuin itse asiassa mä viittaan tuohon aikaisempaan vastaukseen, niin mun mielestä pitää voida mennä. Mun mielestä on suostuttavampi tilanne, jos ei voisi mennä. Ja harvoinhan sitä nyt tulee kuitenkaan sitten Journalisti tehtyä niin, että, että, että menis tälläiseen tilanteeseen. Missä sitten menee mielestäsi se journalistisen hyvän tavaraja? Mun mielestä ää, journalismin mittari ei ole missään määrin se, että millaiset käytöstavat on. Se niin kun ku, käytöksen kultainen ohjekirja on eri kuin journalistin ohjeet. Ja niitä ei pidä periaatteessa sekoittaa. Aina kun ää, esittää kritiikkiä paikassa, missä vallitsee tietynlainen ää, Mielipidekonsensus esimerkiksi. Jos otetaan vaikka tämmöinen niin talouskeskustelu tällä hetkellä Suomessa, hyvin yksipuolinen, että pitää leikata, niin jos siihen esittää niin kuin kritiikin, niin sehän rikkoo sen hyvän tunnelman ja se voi olla jonkun mielestä hyvän tavan vastasta. Miten sarja on vaikuttanut sun työllistymiseen journalistina? Tähän asti ei ole ainakaan minkäännäköistä negatiivista, negatiivista vaikutusta nähtävissä. Että tuota, ei, ei, en, en, pelkää tuota, oman urani kannalta, mutta en mä tiedä, no jokainen niin kuin aiemmin ai, tehnyt dokumenttiaatteri ja näin pois meni, tämä ei tyylilajota niin paljon mun mielestä poikkea siitä linjasta, tai siis mä tarkoitan nyt sitä niin kuin otetta, millä me tehdään, ei se siitä linjasta juurikaan poikkea, niin en mä tiedä, Toivottavasti jatkossakin pääsee tekemään mahdollisimman vapaasti näitä kiinnostavia projekteja. Miksi toimittajat sitten harrastaa itse sensuuria? Se liittyy mun mielestä siihen, että kyllä mä itsekin koen, että monasti uh, tilanteet, joissa on sitten uh, päätynyt kysymään jotain tosi ikävää ja kriittistä, niin se, ne tilanteet tuntuu tosi hankalilta. Ne tuntuu, usein se on painostavaa ja silleen, että hitto, pitääkö mun nyt jotenkin täällä tulla ja pilata nämä juhlat. Ja se on tosi perusinhimillinen se tunne, mikä siitä syntyy. Kun meillä on kuitenkin loppujen lopuksi, kaikki on vaan niin kuin, olisi vaan niin kuin kivempaa, että, kaikilla on kivaa. Mutta kun se ei ole toisaalta sitten journalistin tehtävä jotenkin ylläpitää niin kuin mukavaa tunnelmaa, että me ei kuitenkaan niin kuin kouluita mitenkään niin kuin seurapiiri ihmisiksi, että hei, että tässä nyt ollaan ja on mukavaa. minusta on niin kuin kiva, että, te, että tekin kysytte sitten niin kuin vaikeita kysymyksiä. Onko itsesensuuri sitten ongelma mielestäsi? Joo, minun mielestä äh, suurin niin kuin mediaa vaivava ongelma ehkä on sitten nimenomaan, äh, no yksi on resurssit, mutta sitten toinen on kyllä äh, itsesensuuri. Ähm, että mielletään olevamme, nyt niin puhun meistä niin kuin toimittajat, toimittajat ylipäätänsä, niin toimittajat ehkä kokee liikaa kuuluvansa ja samaistuvansa siihen eliittiin, jota pitäisi pystyä tarkastelemaan myös sitten kriittisesti. Kirjoitit tästä on näkökulmatekstin otsikolla, että toimittajien työhön puututaan myös Suomessa. Onko päättävällä eliitillä valtaa siihen, mitä media tekee? No nyt mä heitän taas jälleen kerran esimerkiksi tämän vallitsevan talouspoliittisen keskustelun, niin kyllähän tuota, ää, tuo aikamoinen niin kuin ilmatilaherruus tai hegemonia näillä niin kuin talousvaikuttajilla ja yhden tyyppisen talouspolitiikan ajajilla. Ja, ja sitten toinen esimerkki on, voisi olla, sanotaan vaikka Björn Walrus. Hänellä ei varsinaisesti ole mitään poliittista vastuuta, mutta hän käyttää erittäin suurta mielipidevaltaa. Ja aina kun Björn Varus sanoo jotain, niin hän itse määrittelee sen tilanteen, missä tulee sanomaan, astuu näyttämölle, sanoo sanottavansa ja poistuu. Eli hän itse hallitsee koko sitä tilannetta. Ja monilla näillä talousvaikuttajilla on itse asiassa hyvin samankaltainen tilanne. He vaikuttavat suomalaiseen talousympäristöön tai tähän koko Suomen niin kansantalouteen ja yhteiskuntaan, mutta sitten se vastuu siitä heidän Teosta, niin se, se jää hyvin niin kuin ambivalentiksi. Kannustaako toimitusta esimiehet riittävästi kaivelemaan hankalia aiheita? Mä toivon, että kannustaa. Mä oon ollut, äh, se onkaan mä ollut Voimalehdessä töissä, se on oikeastaan ainoa tämmöinen niin varsinainen, niin kuin vakinainen äh, lehti, missä mä oon itse työskennellyt. Niin kyllä meillä oli niin kuin lähtökohta se, että piti itse niin kuin, äh, tuoda hyviä ja kiinnostavia aiheita pöytään. Ja, no, monesti meillä ne oli varsin kriittisiä, koska ne aiheet on itse jotenkin, jotenkin kiinnostunut kaikkea niitä. Mutta kyllä mä toivon, että vastaava tilanne on myös muualla. Vielä tähän loppuun. Mm, sulle Ylen viestintäjohtaja Reija Hyvärinen soitti tästä tapauksesta, että olitte hänen mielestään mennyt rikkomaan jo hyvää journalistista tapaa. Miltä tuntuu saada tämmöinen puhelu ylemmältä taholta? No, no tunnetasolla täytyy sanoa, että äh, kyllä minua ärsytti siinä tilanteessa se, että, että henkilö ilman, että hän tietää, että mikä tilanne on, niin ottaa lähtökohdaksi sen, että, että toinen osapuoli, että yhteyden, yhteyden ottanut osapuoli on ää, niin varmasti oikeassa ja että me ollaan toimittu jotenkin väärin. Ja kun me oltiin kuitenkin toimittu kaiken niin kuin journalismin ohjeiden, ohjeiden, mukaan ja näin, niin ää, se tuntui mun kohtuuttomalta siinä. Ja sitten mä kyllä samaan aikaan pöyristynyt siitä tavasta, millä, millä sieltä lähestyttiin. Kiitos vierailusta Jari Hanska ja kiitos myös katsojille ja tervetuloa Tuima TV mukaan ensi kerralla. Kiitoksia. Kiitoksia.